Päivää päivää ja hyvää keskiviikkoa. Nyt on tämmönen kunnon fuusiosahka tässä. On tommosia meksikolaistyylisiä maustettuja vihanneksia. Mikäs tässä oli näitä? Paprika, tarhapapu, sipuli, maissi, kidneypapu. Sitten jotta mausteen. Tässä tuossa pannulla menee tuossa ja vähän öljyä siinä. Sitten on savusiikaa. Ei ole nyt halapaa sille tämä, että 14 euroa kilo. 760 gramman palaa ja 10 marsi. Ei teki mieli, niin teki ostaa tuommoista. Tämä on tosi valmiset satsit. Nyt on vähän joka lähtenyt. Ennen sitä tuli miten hyvä se on. Minäpäs paistelen tässä nämä. Ja tuon kala otetaan tuosta poikkeen. Katsotaan sitten, miltä se rupeaa näyttämään. Nyt siitä on nestet hävinnyt, niin eiköhän se ole olla. Tämän pois tuosta levypäältä. Maistanpa tzatzikia. Kurkun kanssa on vähän tuosta likka maistettu. Kyllä. Kyllä toimii. Laitan tuosta kasviksia toi. Siivosin tuosta tätä siikaa jonkun verran ja maistoin sitä vähän. Ja hyvää on, mutta ei ole ehkä savun maku. Savun maku olisi voinut ehkä olla vähän enemmän. Onko tuosta? Joo. Ei ole ehkä ihan niin paljon kuin olisi ollut hyvä. Mutta hyvää se kyllä on. Siitä huolimatta. Mennäänpäs tzatzikia vähän tohon jo. Mites kalan kanssa toimii tzatziki? No peittää kaiken maun kyllä. Juu, vihannesten kanssa toimii hyvin. Hyvää on. Näihin kreikkalais-meksikolaisiin tunnelmiin.